Ei, se vittu osu muu silti. Se on tuolla ympärillä. Se on ylhäällä. 10 seconds. Mä oon tää puolella tässä se puoli. Täällä. Oh, secure that objective. We're holding on the objective, stand by. Vittu, se on tappanut meidät molemmat. Okei, next, ikinä ei samaa samanlaista tehdä tälleen näin. Joo. Se oli ihan vitun virhe. Se oli vitun virhe. Vittu oli pelottava matsi, ne aina kiri. Eka voittaa yksi, ne otti toisen. Se oli tällainen helppo se eka rundi, sitten ne sai golfi taas, saatana. Onks tää finaali? Oh. Saanko me nimeä tähti, jos me voitetaan? No ei päällä, saadaan joku ruma kama 500 XP. Ei se kuin... Tietokone ja boksi pelaa. Oh, se on kolepelaajakin. Rape. Saakohan ne pelata tällä näppiksellä muuta? Saa varmaan. Niin mulla on itse asiassa vitun... Tää... Mulla on se, mitä mikä sanoo nytte. Crossplay päällä. Mä luulen, että se olis muutenkin tässä torinamennissa. On, aja on mullakin. Joo, stäkki. Speed. Stäkki. Nyt vaan vitu hiellä ne. Hirra sillä vaan etu sillä, että se pystyy niinku ampumaan vaan tarkempaan sulle. Sillä ei niinku muuta, mutta kaosissa se kovin hiljaa. Sillä ei aina. Ne kone pelaa, että se on parempi joku PC. Konsoli. Meidän tähän oikealle heti. Toinen pehmeä. Ei, tu seffi tuli sieltä. Toiset perät vasemmat tulee. Seffi. Kone pelaa. Pitää nyt kaiken järjen mukaan saada tapettua. Tuo on 36 HP. Se on pakko tulla niinku, jes, vitun nätti. Vitun pienekko. Vitun hyvin ammuttu. Ihan vitun hyvin ammuttu. Kun mä kuolin silleen vitu kone pelaajalle. Mä en katso tätä vasenta. Ei vittu tuneeseen, tulee tää katsomaan ja jää se kuulee. Miten se, siis mä olin mountti, sitten tuna kun meni mountista pois, sit se alkoi heti ammu. Give him a proper English welcome. Okay. Tuli aika. Mä parempi aset kuin viimeksi. Sitä potkii niin vituusti. Nättii! Stay hungry! There's more where that came from! Miten se saa noin hyvin ammuttua? Sille ei flintsaa mihinkään, näet sä? Sille ei flintsaa yhtään. Trigger's pulled, let's go! Tää alku ei ole haastettu, kuule heti kuin myöskin. Kone pelaa pois.
That's it, lads. On to the next round. Get ready. Kaikki on tullut. Sä joo, minä olen pelannut joskus noin. Mä oon kyllä testoa. Sulla katsotaan vasen, että laitetaan. Eiku oikeet tullut nyt. Joo, molemmat yllällä, ihan takana yllällä. It's all up to you now, the squad's counting on you. Se kakkonen on joku haulikko. En muista. Ei se sai mut sit... Vittu, mistä vaatii asiaan mua? Vittu, kun taaskin ottaa koko ajan kiinni. Ja he vaan sottaa tähtäämättä. Ei vittu, perraseen reikän. Let's get to work! Miten se osu luodit? Luodit ei osu niinku mihin. Takaa selkä. Miten mulla loppu taas niinku lipaa? Tuohon vitun paska toi pistoli. Se on vaan 7 potia. Eikä tähän. Perse. No haulikko pistoli runnut on niin paska. Joo, vasen perällä. Te pusiko. Ylhäällä. Se otti haulikolla tonne, se on perällä ylhäällä, vittu. Siellä. Yks HP. Ota haulikko, sä tapat sen haulikolla ylhäällä. Haulikko käteen. 10 seconds! Yes! Vittu, tää on niin pelottavaa. Tää on niin hikissä tää vitun pelaaminen. Niin kiva on vittu valuu. Nyt sisäpisto. Otin yhden markin sinne. Kata, ei mitään. Tuneessa. Missä se on? Takana. Tosi yhdessä. Mä olen selässä. Täällä on taas pari ohi. Match point. Take this, we take it all. Mä olin ihan tuneissa ja kaikissa vittu. Miten toi kone pelaa saa? Tää on niinku... Se sitä ei haittaa mikään stunni tätä äijää. Vittu, toi kone hiirallisiksi, se ei flintsaa mitenkään. Ei vittu. Nyt pelataan varovasti. Yes. Vittu ei pykkäs mä haisi, tästä olis täs mun vieressä, ottaisin niin sun munasta kiinni ja puristaa. Vittu saatana. Tajuu mitään mitään. Ai vittu, me voitettiin, saatiin 5000 XP:tä. Yes. Hei, mut jos mä en saa sitä rummaa pistolikammoa, niin mä en rupea meikä. On ne vittu parhaita. Pistolikammoa vittu, oi jumala. Joo, eikö vaan, että ei nyt ihan niin irmaa kun mä aika jokataan. 8,5 tonnia XP:tä. Vittu, kun tekis vielä XP:lläkin jotain. Niinpä. You are the winner. You are the loser, vittu. Just niin. No niin, voit.